Okei, morjesta vaan kaikille, ja tänään mä teen Squad Builderin. Viimeksi kun mä teen Squad Builderin, niin siitä on nyt joku kuukaus. Siitä mun joukkue on päivittynyt jo aika paljon, joten mä ajattelin, että nyt on korkea aika tehdä sitten uusi. Joten eiköhän aloiteta. Mun joukkue on 4-3-3 formaationilla. Mun mielestä se on todella hyvä formaatio tässä Fifassa, koska välillä puolustaminen on todella vaikeeta. Ja tällä formaationilla se helpottuu vähän sen sillä, että nämä kaksi CDM:ää voi tarvittaessa olla jopa puolustaja, joten silloin sulla olisi periaatteessa 6 puolustuslinja. Maalissa mulla on Burkki. Se on käytännössä kemistrin takia mulla maalissa, mutta se on tosi aliarvostettu maalivahti. Se on kumminkin 84-tasoinen, ihan decent statsit. Sitten toppari kaksikkona mulla on Miranda ja Sokratis. Nää kaksi on todellisia tankkeja. Sitten vasempana laitapakkina mulla on tuttu ja turvallinen Dalbert. Se ei ole mikään ihmeellinen kortti, mutta sillä on hyvä pace. Ja sitten oikeana pakkina mulla on Lukas Piszczek. Se taas ei ole niin nopea, mutta se on kaikilta muilta statseiltään todella solid. Se on tällainen all around hyvä oikea pakki. Mutta joo, sitten siirrytään keskenttään ja hyökkäykseen. Vasemman puolen CDM:nä mulla on Fabinho. Sillä on todella samankaltaiset statsit kuin vaikka Bakayokolla, mutta Fabinho on paljon halvempi. Oikean puolen CDM:nä mulla sitten on Corentin Tolisso, joka on todella solid kortti. Mikä sen statsi ei ole alle 70, oikeastaan mikä sen statsi ei ole alle 74, mikä on todella hyvä. Sitten tän joukkueen CM:nä on Thiago Alcantara. Tää on yksi mun tän joukkueen lempipelaajista. Sillä on todella hyvät statsit, se on 88-tasonen ja sillä on 5 tähden skill movesit. Se ei ole mikään halvin mahdollinen kortti, mutta mun mielestä todella vörtti. Sitten vasemmassa laidassa on Keita Paldediao. Tää on tälläin todella hyvä cheap beasti. 92 pace, 76 shooting, 72 passing, 86 dribbling. Aika samankaltaiset statsit kuin vaikka Anthony Martialilla, mutta Paldediao on paljon halvempi. Sitten oikealla laidalla mulla on Andrei Jarmolenkon informi. Tää ei sitten ole ihan niin halpa, mutta tääkin on todella vörtti ostos. Aivan huikeet statsit, 84 pace, 84 shooting, 85 passing, 88 dribbling ja 79 physical. Jonka lisäksi täällä on vielä 5 tähden skill moves. Oh hell no! Ja sitten tän joukkueen huipentaa hyökkäjä, nimittäin Pierre-Emerick Aubameyang. Okei, joo, se on laina. Se ei oo se pelaaja, joka mulla tässä kärjessä on. Vaan mulla on kärjessä kenties jopa parempi pelaaja, Marco Reus. Ja siis nyt jotkut voi miettiä, että miksi mulla on vasen laituri kärjessä. Niin kattokaa sen statsejä. 88 pace, 87 shooting, 84 passing, 85 dribbling. Sen lisäksi Roycella on myös 4 tähden weak foot ja 4 tähden skill movesit. Joten noi statsit soveltuu loistavasti myös kärjelle. Ja LF:nä se saa kumminkin 7 chemistry, mikä on mun mielestä ihan tarpeeksi hyökkääjälle. Ja Royce sen myötä huipentaa tän joukkueen. Joten tässä on tää joukkue. Mä en tiedä paljon tää maksaa, varmaan joku 400-500k, mutta jos sulla on rahaa, niin kannattaa ihmeessä tehdä tän kaltainen tiimi. Ja mulla on tällä hetkellä 210 tonnia ylimääräisiä coinseja, joten laittakaa tonne kommentteihin, että ketä mun kannattaisi ostaa tähän vielä niinku parannukseksi. Ainoat, jotka mulla tulee mieleen, niin on ehkä kärkeen Aubameyang, jolla mä voisin siirtää Roycen kenties vasempaan laitaan, mutta mä en näe sitä niin tarpeelliseksi. Toinen ehkä sellainen mahdollinen vaihto voisi olla ehkä Arturo Vidal tähän, mutta Tolissokin on todella hyvä kortti, joten sekään ei ole pakollista. Mutta joo, mitä mä nyt menen tekemään, niin mä menen pelaamaan online seasoneihin yhden ottelun, jotta te näette kuinka OP tää mun joukkue on. Ja joo, tosiaan mä oon vielä 8 divarissa, mä en oo hirveemmin ehtinyt pelaamaan näitä pelejä. Kuten näette, mä oon pelannut vasta nää divari 9 ja divari 10. Okei, me kohataan suomalainen vastustaja ihan selvästi. Täällä on HJK:n paidat, sillä on Suomen logo. Joo, nyt tuleekin mielenkiintoinen ottelu nimittäin. Tää voi mahdollisesti jopa olla joku mun katsoja.
tää joukkue on ihan sairaan hyvä. Suosittelen ostamista. You just a motherfucking copycat. Fuck your want me at. They call me lots. High locks. Chances that you fucking with me, probably not. Probably not. Ninja shit. Ninja shit. Karate chop. Karate chop. Like weak pallbearers. Bop bop bodies drop. I'm out.